Olohuoneesta aukeaa näkymät lasitetulle parvekkeelle. Lasitettu parveke tuo hyvän lisän olohuoneeseen. Joo, ei ole vastapäistä tiiliseinää, vaan maisemat tuohon metsikköön. Tässä on ihan mukava viettää syysiltaa pitkällekin talveen. Keittiössä on hyvin tilaa ruokapöydälle. Kodinkoneet ovat kuin uudet. Ja mikä tärkeintä, iskari löytyy. Ensimmäinen makuuhuone. Kurkataan vähän, millaiset näkymät täältä on. Tämä näkymä makuuhuoneesta on ainakin itselle tärkeä. Ja niin kuin nähdään, niin tässä oma rauhallinen sisäpiha. Myös toisesta makuuhuoneesta on näkymät omalle sisäpihalle päin. Kylpyhuone on hyvä kuntoinen ja täältä löytyy myös sauna. Kyllä, kylpyhuoneesta löytyy myös paikka pesukoneelle. Joo, täällä on oma grillailupaikka viihtyisellä sisäpihalla ja täällä on tosiaan lasten hyvä leikkiä.